Huomenta. Nyt tullaan pönttökamera uutiset nyt aamusella, niin täällä nyt ei ole hirveästi tapahtunut, on tuonne tullut ohutta villaa on jotakin, en tiedä mitä se on toi villa, niin sitä on paljon tullut tuonne oikealle puolelle ja siellä sitä on porukkoa pyörinyt tänä aamuna, mutta vasemmalla puolella ei ole nyt ollut mitään liikettä, on nyt seurannut 3 tunnilta tänä aamuna. Tässä oikealla puolella aina käypi aina joku, mutta no niin, pistettäpäs päälle, niin katsotaan tämmönen limppi nyt, niin kohta pitäisi tulla tuossa, niin tiiäisen siihen. Siinä on jännää tuommoista ohutta, että mitä, jotain karvaa vai mitä tämä on. Eläimen karva, mutta mistä se sitä on? Aha, nyt pimeni koko kamera. Siellä tuli nyt kohta, tuli toinen kissi. Pimeenti vissiin kameran, kun valo hävisi koko ajan. Jännästi teki ja sensuroi nyt minun tämän videon. Joo, ei täällä paljon on nyt vilskettä ollut aamuisella tosiaan oikea puoli. Ja nyt lähtee tämäkin lintu pois. Tässä ei nyt taas ole mitään sen jälkeen. Tänne tullaan tämmönen pieni pätkä. Ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa kaikille. Ja moi moi, nähdään taas iltauutissa. Heippa.